Joten moikka, mitä menee, ja tervetuloa takaisin ampumaradalle. Joten tänään on Halloween, ja Halloweenin kunniaksi mä ammutaan pari kurpitsaa. Joten, mulla on tänään täällä yksi iso kurpitsa ja yksi pienempi kurpitsa. Joten mun arvaus on, että suunnilleen, mä sanoisin, että tää pienempi kurpitsa on oikeastaan vaikeampi kuin tuo isompi kurpitsa, koska tässä on enemmän, musta tuntuu niinku sitä kuorta, sitä paksuutta. Mut katsotaan, meillä on tänään täällä 4 asetta, ei 3, niin meillä on niinku aina Borner Special Force W119. Sitten meillä on CZ:n SP. Meillä on CZ 75 SP01 Shadow. Meillä on niinku aina Crossman DPMS SPR ja meillä on Black Ops 4.5mm sniperi. Joten niin kuin aina, aloitetaan pienimmästä isoimpaa. Se olisi tänään tää Shadow. Aloitetaan vaan. Eli tehdään silleen, että ammutaan molempia kurpitsoja samaan aikaan, että aina eka tätä isoa kurpitsaa ja sitten aina pienempää. Niin sit mä aina mennään jokaisen jälkeen katsomaan, mitä se teki. Mä oikeasti en usko, että nää pistoolit ja sille ehkä jopa se kivääri tulee tekemään mitä. Okei, tota mä en oikeasti odottanut mitään, joten se oikeasti tulee kaikki olevaamaan tästä snipusta kiinni, että mitä se tekee. Mut aloitetaan. Mä nopee näytän teille vielä muistiksi, että mitä nämä aseet tekee ihan perustölkille. Ei oo muuta sponsored by Novelle, koska Novelle on ne voi haistaa. Cut that out. Leikka toi ulos. Niin ei oo sponsored by Novelle, koska mun sponsori on Nescafe. Yes. No niin, elikkä siis Borner Special Force tölkki. Eli tänään meillä on mustikkamakuista. Tätä mä en oikeastaan maistanut vielä. Joten Novellen mustikka vesi. Mä annan sille 6/10. Se on ihan basic. Nyt meillä on Crossman full autolla. Oh! Oh! Joten mä kastuin ihan totaalisesti. Oh, fuck sake. Joten snipuun varten me ammutaan 2 roundia, eli kerran G-hammer, eli se missä on massaa paljon. Ja sit toinen kerta Red Fire. Oh fuck! Oh for fuck's sake! Joka ikinen niistä on tullut suoraan mun päälle. Joten niinku mä sanoin, ekana meillä on Shadow pistooli. 2,4 joulee, niinku tossa noin lukee kivasti. Mut siis, katsotaan mitä 2,4 joulee tekee. Shadow vastaan kurs. Tää ei oo mikään vitsi, tää on oikeasti tosi epätarkka ase. Ja tää tuulee. Okei, no sit vielä pienempi. Okei, joka toinen lentää päin vittua. Tää on ihan oikeesti vitsi tää ase. Mä lopetan. Mä. No, hei. Niin mä kuitenkin osuin siihen pari kertaa, mennään katsomaan. Oh, okei. Mä en odottanut tätä. Elikkä iso kurpitsa. Tässä näin näitä osumia, niin meni sisään. Mä en oikeasti odottanut tota. Tos meni sisään, tos meni sisään. Näissä tietysti. Okei, tota mä en oikeasti odottanut, mut ei tullut vielä. Okei, no se olisi ollut yllätys. Mut ei tullut vielä toisesta päästä ulos. Ja sitten
Meni myös... Se alkaa tuntuu... Nää... Okei, okay, pistoli tekee jo näin paljon, niin mä en... Okei, okay. Eli jatketaan nopeasti. Mä haluan nyt tietää, mitä vittu se kiväärissä tekee. Siis toi. Okei. Okay. Eli seuraavaksi Borner Special Force. Tässä ei ole mitään eroa, paitsi että tää ampuu tarkemmin. Ja tää ampuu nopeammin. Joten... Borner... Eli katsotaan, mitä se tekee. Siinä oli iso kurpitsa. Me ei merkattu niitä CZ:n osumia. Noni. Ja sit pieni kurpitsa. Noni. Mennään katsomaan. Okei, mä näen täältä jo. Siihen pieneen kurpitsaan on osunut paljon enemmän. Mut siis... Noni. Tää CZ teki mun mielestä kyllä. Nää kaksi on CZ:n osumia. Nämä on mun mielestä Bornerin osumia. Joten ne tekee vähän enemmän tämmöstä niinku... näkyvää. Tuohon pintaan. Nää on vieläkin CZ:n. Mutta! Pieni. Okei, eli siis pieneen, niin taas kerran sama tarina. Borner teki vähän isompia tämmösiä merkkejä siihen. Mut ei muuten vielä paljon enempää. Joo, eli nyt seuraavaksi niin meillä on Crossman. Niin kuin aina. Eli Crossmanissa tää on kivääri. Enemmän piippua, enemmän aikaa sitä sille kaasulle antaa, sille kuulalle nopeutta. Joten, Crossman. Tietysti ampuu paljon paremmin. Tässä on myös full auto tietenkin, joten ammutaan vähän full auto, mutta myöhemmin. Ja pieni. Katso. Oo jo. En tiedä. Kyllä se näkyy. Joten tässä näin paljon enemmän osumia. Mutta ei ihan tämmösiä niinku suuria. Vaan ne on tämmösiä ihan pikkusia. Ja mä arvelen se on siitä johtuen. Sama syy miksi siinä pistoolissa tuli myös tämmönen ihan pikkuinen. Se on sen takia, koska siinä on enemmän nopeutta. Niin se menee vaan suoraan läpi, eikä tee tämmöstä niinku isompaa jälkeä. Tää on mielenkiintoista. Joten tässä niin näköjään tää Crossman teki enemmän tämmösiä risoja, reikiä. Tai just se, että mä en yhtään tiedä, että niinku mikä on mennyt läpi ja mikä ei. Joten ei vieläkään mene läpi, mutta osumia tulee. Toisinaan kuin vittu CC kanssa. Hei Nescafe! Nescafe! Nescafe. My mans. Mulla on teille tarjous. Mä jätän tähän video descriptioniin mun gmailin. Jättäkää pikku kontrakti sinne, tiiäksä. Jätätte yhden kontraktin mulle, niin Mä rukoilen teidän nimeä joka ikisessä videossa maailman loppuun asti. Elikkä ammutaan full auto vähän myöhemmin. Siirrytään Black Ops kivääriin. Joten meillä on 4 eri roundia. Elikkä ensinnäkin meillä on Gammon Magnum roundi. Sitten meillä on Gammon Red Fire roundi. Tää on pelkästään shartti. Tämä on hollow pointti, missä on semmonen punainen polymeri nokka siinä edessä, joten se lentää nopeammin, mut se on vieläkin hollow point. Sitten meillä on Gammon G-hammer. Nää on ihan vaan, näissä on paljon enemmän massaa.
Ja sit meillä on niinku aina, come on, lethal roundit. Aloitetaan Magnumista. Black Ops Sniper. Ekana tää iso. Wow! Mä näen se jo täältä asti, että tuli paljon isompaa jälkeen. Ja sitten vielä pieni. Mennään kattoon. Joo, joten. Teki vähän isompaa jälkeen. Siis tää oli pelkästään Gammo Magnum. Tää on pelkästään se terävä tippi. Ja tämmöstä. Mut menikö se läpi? Ja meni läpi, no okei. Mä sanon, että meni läpi, niinku tää on joku yllätys, mut... Snipu menee tietysti läpi, eli tossa on sisään ja tossa on ulos. Tää on kyllä jotakin, mitä ei näy usein, että sisään se entrance wound on isompi kuin se exit wound. Mut siis, no menis tosta sisään ja tuli tosta ulos. Eli nyt meillä on Gammon Red Fire. Mä selitin jo äsken, että mitä ne tekee. Elikkä, no, katsotaan, mitä ne tekee. Iso kurpitsa 3, 2, 1. Jop, se on jo isompi reikä kuin siitä Magnumista, mikä ei ole mikään yllätys. Sitten pieni kurpitsa. Oho! Okei. Mennään katsomaan. Okei. Se voi olla, että tää Red Fire tulee tekemään eniten vahinkoa nyt näistä, koska se leviää. Mutta siis pieni kurpitsa. Oh. No. Tommonen reikä. Et niinku hyvän kokoinen reikä. Tuliko se ulos? Mä en oo varma, tuliko se ulos, jos niissä on toi. Mut se ei vaikuta siltä, että se tuli ulos. Mut siis, eka kertaa meillä on kräkki tässä kurpitsassa. Näkee se. Tossa noin halkeama. Mut siis. Eka reikä kurpitsassa. No nyt mä ainakin tiedetään, että mikä toi oli. Iso kurpitsa, niin se on tämä näin. Vähän isompi kuin Magnum. Sormi ei mene ihan sisälle. Ja tuli tosta ulos. Korjaan. Tästä sisään ei tullut ulos. Mutta nyt meillä on vuorossa G-Hammer roundi. Toi. Joten lisätään tähän vähän aseöljyä. Ja mitä aseöljy tekee? Mitä aseöljy tekee? Tässä ilmakiväärissä on se, että no... Se tekee sit vähän äänekkäämmän laukaisun. Ja se ehkä vähän lisää nopeutta tai vähän tässä nopeutta, mä en oo varma, mutta se lisää vähän ääntä siihen. Mä en kääntänyt tuota kurpitsaa. Okei, joten tää ei tee minkäänlaista jälkeä siihen. Ja sit vielä pieni. Okei, no pieneen se teki jotain. Noni, elikkä siis uskoa tai älä, mutta tässä näin on. Gammo G-Hammer. Ja sitten ulos olis varmaan... Suuri mysteeri. Okei, mutta siis Gammo G-Hammer tossa noin pienessä kurpitsassa. Se oli tämä. Joten... Oh! Toi ei oo se. Tässä se on mun mielestä tää, koska tätä ei ollut äsken. Joten pienessä kurpitsassa niin tosta sisään ja tosta ulos. Ja tää on se. Se on. Toi oi. Katso tota. Joten todellakin niin tähän mennessä Red Fire on ollut voimakkain kaikista. Siis seuraavaksi meillä on vuorossa Gammo Lethal, niin kuin aina. Se vähän näkyy huonosti tässä, mut siis tää roundi teidän pitäisi olla jo aika tottuneita tähän, kun tää on ollut melkein
jokaisessa niinku testivideossa esille. Come lethal vs. iso kurpitsa. Napakka reikä, pieni reikä. Katsotaan mitä se tekee pieneen. Okei, eli se on vasen noista. Joo. Mennään katsomaan. Okei, eli aloitetaan isosta. Isossa niin tossa noin. Meni sisään. Ja se on joku näistä reistä. Mä arvelen, että se on tää. Joo, siinä olisi järkeä. Niin tosta sisään, tästä ulos. Niin nyt vihdoinkin näkyy sitä, että se ulosreikä on isompi, mikä sen pitäisikin olla. Mut sitten meillä on pieni kurpitsa. Joten pieneen kurpitsaan sitäkin pikkusen enemmän. Mä saan melkein mun sormi sinne. No se ihan varmasti tuli ulos, mä en vaan tiedä, mikä se näistä on. Mut siis, tossa on se reikä sisään. Joten nyt tyhjennetään vähän full autoa näihin. Ja sitten lopuks mulla on vielä vähän erityistä siellä. Joten noi aseet, kyllä ne teki jotain. Mut musta tuntuu, ellei meillä olisi niinku ihan ruutiaseita, niin nää ilma-aseet ei tuu tekemään yhtä paljon kuin tämä. Joten OG:t muistaa tän. Tää on mun 50 tilaaja spessu shortsista, missä me ihan vaan tuhottiin tää vesimeloni. Mut mennään kattoo mitä tää tekee kurpitsoille. Joten toi ei ollut niinku mikään täyslyönti. Mut joo, tää taitaa tehdä vähän enemmän kuin ilmaisemmin. Mitä? Oh god. Elikkä mä oon kokonaan missään se. Oh fuck sake. Noin! Joten mä sanoisin, että se oli siitä tästä videosta. Joten muistakaa tilaa kanava. Videossa tilaa, jos pelataan kaikki Five Nights at Freddy's pelit läpi. Joten hyvää Halloweenia ja nähdään ensi videossa. Moikka! Tu spico po espanol. Tu a puta. E puta. No niin. Se voisi ottaa pari kuvaa niinku tosta vaikka. Niinku kuvaa siitä kohtaa. Joten moikka, mitä menee tortouteen videoon. Tänään me annetaan potkut mun kameran miehelle siitä kun se osui. What's up? Elikkä. Mun ei tarvi kuvaa vielä.